Tässä metadanssi. Toi muuttuu oikeeksi tappeluksi. No ne. Toi just näyttää siltä. Väärinpäin Dan. Krisu. Jalka kunnon Hei Tommi, pistä jalka vaan silleen, se pystyt ponnistaa itses. Ja pystyt heittää se yli siitä, ne. No niin. Ai nyt rupes. Tulee ku lämmin. Niin tulee. Lopetat se Krisu sen vitu ulisemisen, et oo kylmä. Onko sulla miten hyvä kamera? Kohtalaisen. Noniin, antakaa mennä vaan. No niin, mennään vedä. Nyt suoraan vaan kimppu, hei. Ei mitään leikkiä. Lopettakaa se vitu urpoilu, vittu tommoset vittu painiminen. Vittu kunnon nyrkki tappelu. Noniin. Hyvä lukko, hei. Tommilla taidot ruosteessa näköjään. No. Krisu on harrastanut painia. Krisu, oot sä harrastanut painia? Aa. Tommi vähän alakännis. Ne. Alkaa ole aika alakannassa näköjään tää Krisu. Otetaan paljon Krisu kun Tommi. Aika tässä jurissa. Tommi ei suututa. Me ollaan kuitenkin tässä tuomarina, ei mitään hätää. Aina voi tapella. Aina voi tapella. Noniin. Aina voi tapella, vittu. Oikein kunnolla, mut vittu. Noniin, hei. Noniin. Nyt pieni tauko. Ne erätauko silleen vähän aikaa. Hei hengittäkää syvää. Jatkat juomatauko. Niin okei. Aja, jatkuu jo. Jatkuu, no niin. Tommi ei näkään luovuta vittu. Niin. Minä tässä, mun pitää... Siellä yrittää vetää ylivoimalla, tiiätsä. Hei, Tommilla on vähän taidot ruosteessa. Ei kun mä saan. Mä oon kännis muista se. Ai mä en oo sit ottanut. Tääkin teki mulle kokkaa. Sä oot ottanut En mä tiedä kuinka paljon vähemmän. paljon vähemmän. Mut mä otin vielä illalla, että mä menin nukkumaan. Herätettiin. Tää herätti mut 2:00. Te soititte mua 4:00. Älkää nyt puhuko vaan tapelkaa, hei. Nyt kunnon painiottelu, hei. Mä en tunne mun jalkaa, kun tää näin kylmetää. No ei mitään väliä, hei. Nyt kunnon painiottelu. Nyt nappat kunnon lukkoa kiinni ja heität se. No niin, siitä pystyy jo heittää. Kamppaa se oikein kunnolla.